automaat ja sai uuden. Näytäs meille semmonen 30 000 X vai? Semmonen jackpot liipasu. Noniin, kerrointa tuli jo. 36 X, aika kiva. Nyt tuplanutkin, et uskalla. Sun nyt jotain, hei. Oh, on hyvä, aivan vituusti, egookki, ihan vituusti. Paljo. 5 000 Oli, oli. Terve. Ohohoi. Pataa. Anta vaan hurrata. Hukku. Joo. Oli se 5 000 Pyysin just jotain 30 000 ääksi ja tuli. Naps. Oli. Tuli tälleen näin. Naps. No kiitos, kiitos. Kitching. Yes. 25 000 ääks tää. Ei se ihan ollut se, mutta otetaan. Otetaan.